Robert Kingin datsa sijaitsee osoitteessa Primorskaja Sose 520, vanhan Ollinpään alueella Terijoella. Alun perin maa-alue kuului tunnetulle suomalaiselle runoilijalle ja nykytermeen julkikselle Mikko Uotiselle. 1900-luvun alussa maat osti Robert tai Roman Kingin perhe. King itse oli Pietarin valtion yliopistosta valmistunut notaari ja asianajaja. Alueelle oli sijoitettu useita kuvanveistäjä J. Bensonin 1800-luvun marmoriveistoksia. Neuvostoliiton aikoina alue Primorskaja Sossen ja meren välillä kuului osana Leningradin laivastotukikohtaan. King's Datsan päärakennus toimi sotilaiden virkistyskeskuksena nimeltään Zelenogorski. Patsaat, Sabinittaren ryöstö sekä Amor ja Psyyke katosivat vartioinnista huolimatta vuonna 2018.